Mä tulin just pieneltä kävelyltä ja kävin samalla kirjastossa hakemassa tämän kirjan. Tää on Kiku Kotsumuran Unelma helposta työstä. Toivottavasti on hyvä kirja. Taustalla kuuluu tämmönen hurina ja se tulee tästä meidän robotti-imurista, jonka nimi on siis Putput. Kiitos Putput kun siivoot. Mä tulin nyt suorinta tietä tänne rottien huoneeseen ja kuten näette siellä jo odotellaan, että päästäis pihalle. Ja niin mä päästän nää rotat tässä nyt ulos ja leikin niitten kanssa. Mä oon ollut siis koko päivän poissa, kun mä lähdin heti aamussa töihin ja tulin tässä vasta ehkä 40 minuuttia sitten ja lähdin suoraan sinne kirjastoon. Laitoin vaan tuon Putputin päälle ja lähdin käveleen. Niin nyt on aika rottien päästä ulos tuolta. Hei. Moi. Säkö tulit heti kyytiin? Tarkennapas Noomiin. Noom syö kättä. Au. Älä syö sitä, höpsö. Höpsö. Ja Romulus Pomulus. Sinnekin. Päivää päivää. Tai hyvää iltaa oikeastaan. Moi. Menit siihen suoraan eteen. Tässä tää mun ilta nyt menee mukavasti. Eipä tältä päivältä oikein muuta sitten, joten siirrytään suoraan tiistaihin. Se olisi kuule tiistai. Ja kello on ihan kohta 5. Mä lähdin vähän aikaisemmin töistä, niin että mä ehdin käydä hankkijalla ennen kuin se sulkeutuu ja hakee niin paljon lisää heilainia. Mä kävin viime viikolla puilossa, mutta sieltä oli heilain ihan loppu, niin sen takia piti käydä nyt sit hankkijalla. Ja tosiaan tulin vasta kotiin, mutta ajattelin, että voisin vaihtaa nyt tästä nuo urheiluvaatteet päälle ja tehdä jonkun pienen kotitreenin kahvakuulalla. Ja sen jälkeen varmaan voisin ulkoiluttaa rottia ennen kuin lähden tallille. Siellä. Tuotteko te ulos? Ei jaksa. Hei! Onko sinulla vähän heinää päässä? Tultiin nyt tosiaan Jimpan kanssa tänne keelle iltakävelylle. Ja mä tässä just ajattelin, kun mä en näe mitään. Mä tossa just ajattelin, että nämä mun blokkaukset on aina tämmösiä. Tultiin nyt tänne, seuraavaksi mennään tuonne. Mut mä oon jotenkin, mä en vaan osaa puhutella kameralle. Mä oon enemmän semmonen kivettäjä tyyppi, niin tää puhutaan. Tai tää blokkaus. Niin tää blokkaus jotenkin huonolta. Mut ehkä harjoitus tekee mestari tässäkin. Huomenta, nyt on keskiviikko ja mä oon lähdössä ihan just ajeleen töihin, mutta mä halusin näyttää tän mun kapauksen, koska tää sopii niin hyvin tähän mun neuletakkiin. Mä en vaan tiedä näkyykö, mutta tää klipsi on ihan sama värinen kuin tää mun neuletakki. Mut joo, nähdään sitten töiden jälkeen. Joo. Näin tulin just takaisin kotiin, kello on nyt 7:15. Mä olin töissä johonkin reilu 5 ja sit kävin palauttamassa yhden kirjan kirjastoon ja sit kävin Prismassa vielä tekemässä ruokaostokset, niin siinähän se aika vierähti. Joten tänään en varmaan tee sit oikein muuta kuin leikin rottien kanssa ja
pitäisi laittaa tiskikone pyörimään, niin siinäpä se. Todella mielenkiintoinen päivä taas tänään, mutta jatketaan torstaina. Voidaan me tähän keskiviikkopäivälle ottaa vielä tämmönen kiva nopeutettu versio ostoskassin tyhjentämisestä. Niin tulee vähän sisältöä tähänkin päivään. Mulla alkaa tässä 2 minuutin päästä tämän päivän ainoa palaveri. Niin mä ajattelin kokeilla, kun mä sain Jordanilta joululahjaksi tällaisen ringlightin. Niin jos mä näyttäisin vähän niin kuin pirtsakammalta tässä Teams-puhelussa, ei nimittäin tunnu siltä. Se oli kyllä hyvä toista ihan noin. Se oli hyvä toista. Hyvää perjantaita. Ihanaa, viikonloppu alkaa ihan kohta. Vielä pitää tosiaan työpäivä tehdä loppuun, mutta sen jälkeen viikonloppu. Perjantain kunniaksi herkku lasagnee. Sitten mä tein tällaisia tuplasuklaa muffinsseja, koska mä olin laittanut väärään kaappiin valkosuklaata ja maitosuklaata. Ja siellä ne oli sit saanut semmoista kivaa kahvin ja kaapin makua itsensä, niin mä ajattelin, että ehkä näissä muffinsseissa se ei niin maistu läpi. Mä sain äidiltä nyt joululahjaksi tällaisen nätin teelaatikon. Täällä on siis erilaisia teelaatuja, niin otetaan täältä nyt aamutee. No niin, mä ajattelin ottaa tämän mun hieman likaisen Big Boyn mukaan tallille ja kuvailla vähän jimppaa. Tällä saa niin kivoja kuvia, kun tässä on niin pitkä tää linssi. Imuroin äsken tän rottahuoneen ja ihmettelin, että miksi toi imuri piti vähän semmoista jännää ääntä, niin pölypussi oli hieman täynnä. Vaihdetaan se nyt uuteen. Kattokaa, mä tein hurjan muodonmuutoksen täällä huoneessa ja käänsin ton häkin noinpäin. Voi hyvänen aika. Tähänkin alaosa näyttää niin kauhean tyhjältä nyt, kun mä en oo ehtinyt enkä jaksanut pestä niitä, mitkä täällä alhaalla yleensä on, eli se iglu ja sitten siellä yleensä on ollut joku pahvilaatikko, mutta ne kaikki on nyt käytetty pilalle, eli siis pissitty.
Mä oon nyt lähdössä tästä tallille ja mä ajattelin, että mä samalla käyn viemässä vähän pahvia kierrätykseen. Tässä meidän taloyhtiössä ei ole nimittäin pahvin kierrätystä, niin vien sitten tohon meidän lähiprismaan. Tai sen ihan lähiprisma on, mutta tuossa matkalla. Hyvä. Hienosti. Thank you.